No mutta hyvää päivää. Kerron nyt sinulle, kuinka voit löytää unelmavuokralaisen. Sellaisen kuin minun. Ja kyllä, minä todellakin etsin vuokra-asuntoa. No mutta asiaan. Ensiksi, mene osoitteeseen vuokraovi.com. Siellä käy joka viikko 100 000 asunnon etsijää. Vuokraovi.comissa on myös varmasti vuokralle takuu. Eli jos et löydä itsellesi vuokralaista, niin saat rahasi takaisin. Ilmoitus maksaa 70 € ja on voimassa niin kauan kuin haluat. Aikamoinen palvelu vai mitä? Nyt olet siis vuokraovi.comissa. Klikkaa linkkiä ja jätä ilmoitus. Rekisteröityminen on erittäin helppoa. Ilmoitat sähköpostiosoitteesi ja luot itsellesi tunnuksen ja salasanan. En katso, lupaan. Ai niin, voit myös kirjautua Facebook-tunnuksilla. Sen jälkeen kerrot, minkä tyyppistä asuntoa tarjoat vuokralla. Se on meille asunnonhakijoille erittäin tärkeää. Sitten näppäillään asunnon koordinaatit, eli missä päin se sijaitsee. Nythän minä alan jo kiinnostua. Ja sitten voit kertoa asunnosta niin paljon yksityiskohtia kuin haluat. Yksio vai kaksio ja niin edelleen. Pinta-alat ynnä muut. Yhden hengen sänky vai parisänky. No, vitsi. Asunnon kunto. Saako olla lemmikkieläimiä vai ei? Ja muista listan mukaan myös kuvia. Ne ovat mielenkiintoisia ja kertovat asunnostasi paljon. Sitten käydään läpi raha-asiat. Eli mitkä maksut kuuluvat vuokralaiselle ja mitkä omistajalle, eli sinulle. Mikä on kokonaisvuokra kuukaudessa? Milloin minä pääsisin muuttamaan ja kuinka pitkän sopimuksen teen? Ja lopuksi kerro vielä omat yhteystietosi, niin tiedän, kenen voi lähettää sähköpostia tai soittaa. Kyllä, minä voin jopa soittaakin. No niin, nyt kaikki on valmista. Julkaise ilmoitus, kaada itsellesi vaikkapa lasi hyvää viiniä ja köllähdä sohvalle odottamaan unelmavuokralaisen yhteydenottoa. Ja jos tuntuu hankalalta, voit aina ottaa yhteyttä vuokraovi.comin asiakaspalveluun.